Morjesta pöytää vaan kaikille, se olisi Juhis jälleen kerran täällä. Totta kai tuttuun tapaan kypärä pääs, turvallisuus aina ensin. Tällä kertaa kokeillaan semmoista haastetta, kun 24 tuntia hallilla. Huhhuh, katsotaan mitä kaikkea keksitään. Intro kautta lähtee videon pari. Mitä olisikaan tämmönen selviytymishaaste ilman ostosten esittelypätkää? Eli katsotaan nopsaa, mitä mä oon hakenut. Tänään on vähän spesiaalipäivä, eli en mä nyt ihan normaalisti aina syö pizzaa. No, iltapalaksi on totta kai jogurtti, niin kuin kuuluukin. Aamupalaskin löytyy jogurttia. Totta kai vähän sipsiä täytyy illalla olla, jos vaikka YouTubea tai jotain Netflixiä tai muuta kattelee. On mulla täällä oikeeta ruokaakin, eli kermainen, kanakastike ja riisit. Mitä olette mieltä? Onko parempaa ES vai Megis? Kertokaa ihmeessä video alapuolella kommenteissa. Ja kun te tosiaan tiedätte sen, että tää ei ole mikään vlogikanava, tää on ehkä vähän vlogin tyylinen, mutta tämmöisellä omalla juhistatsilla. Muistakaa aina, turvallisuus aina ensin, kypärä päässä kaikkialle. Tänään ollaan tosiaan täällä hallilla, katsotaan mitä kaikkea keksitään. Värkätäänkö viimeinkin vähän detsiä, se olisi mun mielestä hauska saada pitkästä aikaa käyntiin. Mutta Masa lähtee ainakin ihan varmasti laakista käyntiin. Voitais sitä testailla kohta puolelle, miten se lähtee toimimaan. Peruutetaan, me kuultaan se ei tyylikkäästi kuvaan. Eli tässä vaiheessa, kun mä aloin kuvaa videon, niin olkoon sen verran myöhäinen jo, niin tälle tänään ihan kauheasti viitti mitään projektia alkaa tekemään. Mutta kokeillaan se, kuulkaa siellä läppäillä, lähtisikö tää Masai tästä tulille. Kyllä mä luulen, että se ei ehkä ekalla, tokalla polkasulla. No, melkein lähti ja toisella polkasulla. Eli kyllähän se lähti käyntiin, mutta tossa tosiaan varmaan ehkä videotkin kuulitte, niin mulla olikin bensahana väärinpäin, eli nyt se on niinku off, ja sit kun se kääntää näin, niin sit se menee päälle. Masa oli tarkoitus myydä huutokaupassa, mutta siitä tuli semmonen ongelma, että siellä oli aivan jäätävän kovat kulut, eli siis siitä olisi niinku velotettu 49 € ilmoituksesta, sit 4,9% myyntihinnasta olisi mennyt vielä niinku huutokaupat komille, ja sitten lopuksi olisi vielä niinku noutajalta velotettu, tai niinku ostajalta 100 € tai 99 €, ja mä en olisi saanut siitä niinku senttiäkään, eli siinä olikin niin kovat kulut. Tää on tällä hetkellä tori.fi-palvelussa myynnissä, mä yritän myydä tän nyt ihan yksityishenkilönä, tää ei tuu minkään yrityksen tai minkään mun nimellä. Tämmösen mopon saa ihan laillisesti myydä eteenpäin. Eli jos joku tarvitsee hyvää Masaita, niin saa tehdä tarjouksia. Mutta tosiaan mulla on tullut sinnekin jo vähän niitä trolleja. Valitettavasti mun täytyy estää ne käyttää. Ihan vaan sen takia, koska kyselyä tulee aika paljon. Eli etuvalo on tämmönen työvalo. Se ei ole hyväksytty, mutta mopossa on tärkeää, että on se etuvalo, koska valomaskia tähän ei ole. Ja taakse on vaihdettu toi uusi takavalo, tommonen minimaalinen ledi. Näyttää erittäin hyvältä. Ja mopedi on täysin toimiva, täysin myyntikunnossa. Vähän harmi, kun en saanut sitä huutokauppaa ja huutonettiin sitä ei uskalla laittaa, koska siinä on aina se riski, että voittava huudon tekijä onkin joku trolli ja ei tulekaan sitä noutamaan. Eli yritän etsiä tällainen niin kuin asiallisen ostajan, joka tulisi sen hyvää rahaa hakemassa. Tossako sohvalla pitäisi nukkua? Tehdäänkö tosta vähän mukavamman näköinen? No niin, nyt se näyttää paljon paremmalta. On ihan erillinen peitto kans. Ja sitten tyyny, totta kai se on pakko olla makuupussi lisäksi. Onneksi mä oon aika lyhyt, niin just ehkä saatan mahtua nukkumaan tähän sohvalle. Muistakaa se, että hallillahan ei saa tietenkään nukkua, mutta mä luulen, että kukaan ei tule estämään mua, jos mä kuvaan tämän videon kun yhden yö tässä sohvalla. Eli jos mennään täältä katsomaan, niin täällähän on tämmönen, tämä ei ole makuuhuone, koska hallissahan ei saa asua. Mutta mä löysin tuolta hallin ylisiltä, eli tuossa yläpuolella semmonen pieni tila, niin siellä oli edellinen omistaja jättänyt tämmösen oikein siistin näköisen sängyn. Tähän vaan tarvis kunnon patja hommata. Eli joskus, jos asennukset venyy liian pitkälle iltaan tai yöhön, niin periaatteessa täällä voi tilapäisesti majoittua, eli hallissahan ei pysty olemaan niin kuin kirjoilla. Eli muutenhan mä voisin asua vaikka täällä hallilla, koska on tosiaan keittiö, on sitten toi halli. Tässä on niin kuin tavallaan tämmönen heittomerkissä makuuhuone, mitähän tää tietenkään ei ole. Tuossa on veski, tuolla on suihku, eli täällä pystyt periaatteessa majoittumaan vaikka kuinka pitkään. Täällä on lämmintä, täällä on sähköt, valot ja kaikki, ei mitään ongelmaa, mutta tämä yö vietetään tuossa sohvalla. Se on oikein varsin mukava, ainakin mun mielestä. Interrolleksi näyttää, että kello on 20 minuuttia vaille 10, niin ehkä pidemmittä puheitta lähdetäänkin tänne lämpimän peiton alle nukkumaan. Ja huomenissa palataan asiaan ja katsotaan, että aamusta heti mitä keksitään. Ehkä mä käyn iltapalan nopsaa syömässä jonkun jogurtin ja juollasin vettä ja sitten mä menen nukkumaan. Ja katsotaan sitten huomenna mitä tapahtuu. Huomenta, kello on jotain 5 aamulla ja heräsin siihen, että kun lunta satoi vielä tällä huhtikuussa, niin auramies tuli auraamaan pihaa.
kauhea kolina käynyt, se auraa naapurin pihaa tällä hetkellä. Vähän katkona olisi tullut uni tässä hallilla, kun kuuluu kaiken näköistä pärinää ja suhinaa, kilinää ja kolinaa. Että kun koitan vielä nukkua vähän aikaa, sitten pääsee aamupalankin puhua. Jaas, oikein hyvää huomenta. Tuli nukuttua aika turhankin pitkään. Tämä sohva oli yllättävän mukava, eli makuupussia, peittoja, tyyny, niin mukavahan tässä oli nukkua. Hammaspesun kautta nyt varmaan seuraavaksi lähdetään aamupalaa syömään ja sit voitais vielä kokeilla, että lähtisikö toi detsi vaikka vielä tulille. Nopeita vielä ennen aamupalaa, hampaiden pesu. Mitenhän tää onnistus helpoite? Siinä on kuulkaas tän aamun eväät. Mä en oo siis tosiaankaan mikään energiajuomien ystävä, mutta ajattelin, että voisi ihan läpällä kokeilla ja tää on varmaan ainoa terveellinen osa tätä mun aamupalaa. Kokeillaan syödä super senttipizza. Pitäisikö mittanauhalla oikein mitata, paljon tää on, mut tässä on hyvä se, että se just mahtuu tänne mikroon. Mä en oo ihan varma, miskä sitä sanotaan, mutta joku mikroteoria se on. Eli maailmassa myydään paljon mikroja ja ikinä ei ole olemassa kuitenkaan missään tilanteessa kahta samanlaista mikroa maailmassa. Eli en oo ikinä ennen nähnyt tällaista mikroa, mikä hallillaan. Nyt kaikki kommentoi kuitenkin, että meillä on kotona tommonen. Slice! Uskokaa tai älkää, mä en aina syö näin epäterveellisesti hallilla. Mutta kai sitä nyt välillä saa vetää vähän pizzaa aamupalaksi. Siis jotenkin tää mun mielestä vaan näyttänyt tosi surulliselta, että ihan tyhjä ruokapöytä ja mulla on siis pizzaa ja megaforcea. No joo, ehkä mä safkaan vedän nää huivariin tästä ja jälkeen lähdetään detsiin käynnistelemään. Eli detsin kanssa pientä hommaa, koitetaan saada se tänään käyntiin. Miksi mulla on penkki täällä jumissa? Lähteekö se täältä irti? Eli mä oon sinne vaihtanut kaustimeen sen ryyppysarjan, nyt se on siellä paikalla. Eli ryyppyvaijerihan tulee tänne kätevästi ohjaustankoon, eli jos on kylmempi keli, niin mopon saa sitten käyntiin. Ja täytyy nyt tsekata, sit täytyy tukkia vielä toi tuorevoitelun nippa, koska tuorevoiteluhan tässä nyt ei tällä hetkellä detsissä ole. Niin se täytyy siitä laittaa tukkoon ja sitten toi näemä vieläkin täältä jostain tiputtaa ja vähän jäähytinnestettä, niin täytyy kiristää toi kunnolla, että se ei vuoda sieltä. Ja sit tohon täytyy tehdä peitelevy. Tuossa on siis ollut öljypumppu alun perin, mutta se on nyt tosiaan sitten poistettu, kun sille ei ole enää tarvetta. Ja täällä on näemä jotain edellisen omistaan katkomien johtoja ja muuta, niin täytyy vähän käydä läpi, että saa tän detsin ihan tip-top kuntoon. Mä koitan nyt vähän katsella, että mitä kaikkea sen nyt täytyy tehdä. Ja testataan kohta, että lähtisikö se käyntiin, jos laittaa sinne tuoretta pentsaa tankkiin. Nyt on veikkauksia videolle, että sanaako detsi yhtään mitään. Eli tää ei ollut käynnissä moneen kuukauteen. Vielä se ei hörähdä. No niin, mä oon nyt sekannut, että se saa kipinää, eli mulla on sieltä yksi piuha irti, niin Lähtien se detsi lopulta käyntiin, mutta niin kuin videot kuulittekin, se käy tosi huonosti. Meidän mä tarkistin, niin siellä on pääsuutin koko 92, kun tossa kaasarissa se kuuluisi olla vakiona 80. Eli putki siihen on ilmeisesti vaihdettu, niin sen takia se on löyty isompi suute, mutta mä luulen, että se on vähän liian iso. Ja muutenkin täytyy katsella nyt kaasarin säädöt läpittää. Eli mitä tähän nyt täytyisi vielä tehdä, niin mä odotan, että posti kiikuttaa mulle ton seisontajalan tohon. Kytkin vaijerinkin laitoin itse asiassa juuri paikalleen ja jäytinnestä pitää vielä laittaa piripintaan täyteen. Matkustaa jalkatapit jotain pientä siellä täällä ja tuolla. Valot pitää vielä kytkeä kiinni. Mutta olisi joka tapauksessa tarttu saada tämä mopo myyntiin huhtikuun aikana. Mä ajattelin, että hinta voisi olla semmoinen 1 500 €. Että se olisi mun mielestä varsin kohtuullinen raha juuri koneremontoidusta detsistä. Tämä on ihan siistin näköinen niin kuin näette, mutta esim. Penkin päällinen odottelee vielä vaihtoa. Mulla on se uusi tuolla hyllyssä ja en ole kerran vielä vaihtaa paikalleen. Eli uusi penkin päällinen tulee ja vähän jotain muuta pientä sinne tänne. Kyllä tästä hyvä tulee. Hei, mitä ihmettä te siinä teette? Mun täytyisi keskittyä tähän, kun on niin jättimäiset painot tässä tangossa, ettei vaan käy hassusta.